Silloin kun tulin etsivään nuorisotyöhön, niin mulla oli pieni lapsi. Olin keskeyttänyt intin. Mä olin koulutukseton, työtön ja aika paljon masentunut. Etsivän nuorisotyön ohjauksessa on vuosittain noin 20 000 nuorta. Etsivä nuorisotyö on 15-29-vuotiaille nuorille maksuton luottamuksellinen palvelu. Meillä on varmasti koko valtakunnassa hyvin paljon niitä nuoria, jotka syystä tai toisesta on jäänyt yksin. Etsivää nuorisotyötä on tarjolla lähes kaikissa kunnissa Suomessa. Toimitaan eräänlaisena välikappaleena ja varmasti on pystytty vaikuttaa siihen, että niitä putoamisia ei ole tapahtunut niin kauheasti. Etsivän tärkein tehtävä on olla nuoren rinnalla kulkija. Puolustaa sitä nuorta. Auttaa sitä nuorta pääsemään niihin omiin tavoitteisiin ja löytämään ne omat haaveet ja tavoitteet. Sellaista työtä, mitä tehdään nuori keskiössä ja nuoren ehoilla. Etsivä nuorisotyö on nuorelle aina vapaaehtoista. Mulle kuuluu nyt ihan hyvää. Mä valmistuin viime vuonna merkonomiksi, teen töitä ja kasvatan tuota pientä eskarilaista. Suunta on ehdottomasti vaan ylös ja eteenpäin. Ei ole ihan toivoton tilanne enää. Se on kyllä ollut sitten loppujen lopuksi niin kuin elämääkin tärkeämpää apua, mitä Toni sitten antoi. Aito rehellinen kiitos. Kiitos siitä, että sä oot ollut mun apunani. Tuosta on ollut paljon enemmän apua kuin kenestäkään muusta tämmöistä palveluiden ihmisestä. Kenenkään ei tarvitse selviytyä yksin. Mitä on etsivä nuorisotyö? Lue lisää into.ry.fi. Kiitos nuoret Janika, Jemi ja Anton. Etsivät nuorisotyöntekijät Vesa-Matti Lehtinen, Pori, Mervi Laakkonen, Pielavesi, Toni Hynninen, Lahti ja Sanni Hantula, Suomussalmi. Video nousussa.com.